Ellei koneenne toimi, tarkistakaa seuraavat seikat ennen kuin kutsutte korjaajan. Vika. Kone ei käynnisty. Syy 1. Pistoke ei ole pistorasiassa. Pistoke on pistorasiassa. Syy 2. Käynnistyskytkintä ei ole painettu. Tarkistakaa. On painettu. Syy 3. Sulake on palanut. Tarkistakaa. Sulake on kunnossa. Syy 4. Tarkistakaa, että sähkövirta on oikeanlaatuista. 220 voltin jännite ja 50 hertsin vaihtovirta. Jännite on oikeanlaatuista. Syy 5. 3. maailmansota on yön aikana syttynyt ja kaupunkiinne on nukkuessanne pudotettu 7 atomipommia. Tarkistakaa.